Tervetuloa mukaan Omegalogin toiseen jaksoon. Tässä jaksossa koneistetaan noin kiihdytyssuppiloitava imusarjaa. Mä oon 3 niitä tehnyt malliksi ja tehdään nyt se 4. Eikö aloita koneistamaan? No niin, ensin porataan keskireikä tohon, jolloin se keskittyy pyörivään pöytään. Sen jälkeen porataan noin kiinnitysreijät, millä se taas kiinnittyy siihen. No niin, laittaa se noihin pyörivään pöytään kiinni ja poranterä keskittää sen tohon keskelle. Keskitetään jyrsimpää siihen niin, ihan silmämääräisesti vaan. Aloitetaan jyrsimään takapuolta siihen, niin tarkoitus tehdä 6 mm syvä 45 mm halkaselta oleva ympyrä siihen, niin. Sitten tarkistetaan mikä tuli ja käännetään palikka ympäri. Nyt tehdään 35 mm halkaiselta oleva reikä. Työkalun vaihto. Laitetaan vähän paksumpi jyrsintappi ja ruvetaan tekemään kartio. Kartiosta tulee 20 astetta. Kartio tuli valmiiksi ja taas työkalun vaihto ja tällä kertaa teräksi tulee semmonen pyöristysterä 6 mm säteellä.
Viimeinen vaihe. Leikataan toi imusuppilo irti. Sitten vaan napsautetaan se irti tosta noin. Tommonen siitä nyt sit tuli. Pikkasen vaatii vielä hiomakonetta, mutta tehdään se siinä samalla, kun hitsataan ne kiinni tohon imusarjaan. Seuraavassa jaksossa sitten tehdään sitä imusarjan painekoteloa ja käydään vähän läpi sitä sen mitoitusta ja suunnittelua. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa jaksossa.